Suomen joukkueen tämän päivän onnellisin mies, mutta myöskin joukkueemme epäonnisin mies Juha Mieto. Kilpailun päättymisestä on kulunut nyt noin 8 tuntia. Ajatukset ovat tasaantuneet. Mitä mielessä tällä hetkellä liikkuu? No en mä tiedä. Tällä hetkellä mieli on jo huomattavasti virkeämpi kuin silloin kisan päätyttyä, koska olen ajatellut ja ajattelen aina näin, että olen parhaani yrittänyt, jos toiset on parempia, ne on. Ja tällä kertaa minä olin pikkusen onnettomempi. Todella pikkuisen, sillä tuo 100 sekunti merkitsee 15 kilometrillä noin 6 senttiä. Luuletko, että voimme palata tuon hiihdon tunnelmiin vielä kuvanauhan välityksellä? Olemmeko siihen valmiit? No mikäs siinä? Pannaanpa se kuvanauha käyntiin ja katsotaan. Ja jos hiukan tilittäisit meille niitä ajatuksia, joita sinun mielessäsi liikkuu, kun katselet tuota välähdystä, jossa nyt itse olet maaliin tulossa. No, kyllä vielä vähän pari kilometriä ennen loppua, kun kuulin, että Vasperi on kaiken aikaa siinä sekunnin parin päässä takaa edellä sen verran, niin ajattelin, että pystyn kyllä loppua kohti menemään samaa tahtia ja ehkä lopun vielä rutistamaan, että hyvällä tuurilla voi olla voitto mun. Mutta niin vain siinä sitten kuitenkin kävi, että Vasperi sen homman kotia hoiteli. Tässä sinä olet väsynyt. Pystyykö tuossa tilanteessa jotakin ajattelemaan? Joko tuo katse tähysi Vasperiä? Ei, mä vain katsoin tulostaulua, kun mä kuulin siinä matkan varrella, että 13 kohdalla on 18 terellä ja huomasin, että yllättävän paljon siinä lopussa tuli vielä muihin nähden lisää. Vasperihan oli vielä tässä vaiheessa, niin oliko se, no se tässä vaiheessa on vasta maaliin tulossa. Ja sinun mielessäsi ajatukset? No, tässä vaiheessa tietysti ihmetytti, että 1/100 voi olla eroa. Tietysti olin pettynyt, mutta ajattelin, että tämähän on urheilua ja kaikki on mahdollista. Vasperi oli tänä päivänä tämän verran parempi. Ja tuossa sinä sen hänelle tunnustit. Monelta taholta on tänään käyty sanomassa täällä meillekin, että paitsi että Juha Mieto on suuri hiihtäjä, hän on myöskin suuri ihminen. Sinun toimimisesi ja esiintymisesi lehdistötilaisuudessa on tehnyt täällä ihmisiin lähtemättömän vaikutuksen. Niin, mä uskoisin, että vuodet on kouluttanut. Mä oon 10 vuotta näissä kuvioissa pyörinyt ja aika paljon kaikenmoisia pieniä tappioita isoissakin kisoissa saanut. Niin kyllä se vuodet kouluttaa ja mä oon ajatellut, että kunnia sille, jollekka se kuuluu. Ja urheiluhan on kuitenkin leikkiä, vaikka se on totista leikkiä, mutta sen pitää ottaa kuitenkin leikin kannalta. Sinä olet hiihtänyt nyt näissä kisoissa 2 matkaa ja koko ajan parantanut. 2 matkaa on vielä jäljellä ja nyt ajatukset tähyävät jo sinne. Niin, no kyllä täytyy ottaa päivä kerrallansa ja tosiaan viesti on vielä edessä ja kyllä mä uskoisin, että meillä on erittäin hyvät mahdollisuudet jopa voittoon asti, joskin mitallikin on siinä lujassa. Ja uskoisin, että vielä kympillä on täydet mahdollisuudet siinä kuin jollakin toisella, vaikka 2 vuoteen en ole sitä matkaa hiihtänytkään. Toivottavasti vain ilma pysyisi hyvänä ja keli olisi luista. Hiihto kansan joukossa on sellaisiakin ihmisiä, jotka ovat Juha Miedon varustaneet suurkilpailuissa aina hiukan kysymysmerkillä ja nimenomaan hänen hermojensa suhteen. Nyt sinulla olisi tässä oiva tilaisuus sanoa epäilijöille jotain. Niin, no kyllä se tietysti on närkästyttänyt siinä mielessä, että tällaisia ajatuksia kansankeskuudesta tulee, mutta selitellä ei saisi mitään, mutta mä oon niin paljon suuri ja raskas painoinen hiihtäjä, että minulle tietyt kelit sellainen kuin esimerkiksi täällä on 30 oli, niin ei ole mitään mahdollisuuksia. Ja tietysti tällaisen asian ei saisi vaikuttaa, mutta kun se itse tietää, että näin on, niin miksei sitä myös saa tuoda rehellisesti esiin? Totta kai. Olympiakisat ovat kohta ohi. Miten Juha Mieto hiihtäjänä, koska sinä olet ohi?
No olympialaiset kohdaltani on sunnuntaina ohitte varmasti tulevaisuudessa urheilijana, mutta uskoisin, että jos terveys säilyy, niin seuraavat maailmanmestaruuskisat kyllä vielä läpikäy. Ja me toivomme sinulle menestystä siellä. Oikein todella hyvää menestystä ja tässä kädenpuristuksessa välittyvät varmasti onnentoivotukset tämänpäiväisestä hopeamitalista ja potkut takamuksiin tuleviin koitoksiin. Kyllä se mitali siitä vielä kirkastuu. Kiitoksia. Joo, kiitos.